No niin ja morjesta vaan kaikille, että rokotan teille uutta virtaa. Tässä videossa lähdetään jälleen kerran avaamaan normaalit lauantain Food Champions-palkinnot. Tää on niin perusvideo, että kyllä te tiedätte tän. Mutta ennen kuin me lähdetään avaamaan, tosiaan eilen tuli uusi Food Captains promo. Ja eilen ei myöskään tullut videota ihan vastakin, koska mä en ehtinyt tehdä. Mä tulin vasta 6 aikaa kotiin ja silloin mä en ehtinyt enää tehdä. Mä ajattelin, että mä olisin voinut totta kai tehdä joku video, mutta mä ajattelin vaan, että en. Ja joo, mutta tänä iltana myös tulee striimiä, tulkaa myös paikalle. Ja tosiaan tältä näyttää tää tämänhetkinen Food Captains Team, jos joku ei tiedä. Kelpaus kyllä noista mikä taas noista herokorteista ja sitten Lacazette, Henderson, Marcelo ja alhaaltakin kelpaus muutama kortti. Ja ennen kuin me lähdetään avaamaan, niin jos me ei tänään saada yhtään mitään näistä paketeista, niin voidaan, me avataan 86 plus Food Champions Player Picki, koska mä lasken, että mulla on tällä hetkellä muistaakseni 9 tai 8 ei käytettävää semmoista, ei tai voi käyttää mihinkään. Niin 84 alaspäin Food Champions-kortteja, niin mä pistän ne siihen ja sitten avataan se, jos siis näistä ei tule oikeasti mitään. Mut muuten mä säästän se joko tämän päivän, tämän illan striimille tai huomiselle videolle. Mut lähdetään avaamaan tää täältä ja tosiaan siellä on toi Mbappe, kun niin puhuu, niin siellä on 94 Mbappe ja se kelpaisi kyllä mulle aika paljon. Mutta en usko, että se tulee tänään. En usko, että se tulee tänään kyllä. Totta kai haluan sen, mutta en usko. Se pitää olla vaan realistinen. Otetaan vaikka Chopos Lai. Tää ei näytä niin huonot kortilta, mutta ei tietenkään käytä tässä vaan mitään. Ei mun mielestä huono, mutta silti. Ei se mikään erikoina. Ja sitten viimeinen siellä tulee 85 Pickfordi. Ja nää lähtee. Mä veikkaan mä säästän 85 Pickfordin, koska mun mielestä mulla oli 9. Tämmöstä tosi turhaa alle 84, mutta jos mulla ei ollut, niin mä pistän sit Pickfordi sinne, ettei se nyt liikaa haittaa, mutta yritän säästää kumminkin Pickfordin ja mä en ole varma, onko Marcelo enää extinct, mutta se oli eilen illallakin vielä extinct. Joten semmonen kyllä ottaisi ihan mielellään ja venaisi, että sen hinta, sen price range nousisi. Koska tosiaan sitä nyt voi niinku, varmasti monet on saanut sitä, mutta ne ei vaan halua myydä sitä. Ja tää tulee, ei ole Hoiberi, vaan on, mitä, Kjäri joo. Mä en tiedä, miksi mun kestä noin kauan muistaa Kjärin nimi. Ne on ainoa tanskalaiset on Hoiberi ja Kjäri, jotka on yli 83-osia. Niinku, siis tauluja siis. Totta kai on Haaland, mutta se on walkout. Avataan sitten Premium Team of the Week-paketti, vaikka siellä on mahdollista saada Mbappe, mutta musta tuntuu, että me ei siellä saada. Ja se on täysin oikeessa. Me saadaan sieltä joku surkee kortti. Gonzales, onks tää nyt? Joo, Gonzales ja Haley ja joo. Ei mitään erikoista siis. Joten ei pistetty mitään erikoisia odotuksia tuohon pakettiin. Ja sitten avataan. No tähän mä pistän aika isoja odotuksia, koska 125 paketti on kumminkin aika kallis, totta kai. Joo. No hyvä, että mä sanoin sen siinä videon alussa, että jos täältä ei tule oikeasti mitään, niin me tehdään se 86 plus Food Champions Player Picki. Ja kyllä mä se tullaan tekemään, että se on nyt niinku, tää oli aivan surkee tää. Aivan surkee tää oli, joten kyllä mä mennään tekemään se. Ja tehdään se tässä nyt livenä, koska siinä ei kauan mene. Joo, siis hyvä, että sanoin ton video alkuun, että me tehdään se. Ja hyvä, että mä voin tehdä sen, koska ne oli ihan surkeet. En mä niinku oota kyllä tästä mitään, koska mä tiedän tosi monta huonoa 86-sta. 86 plus informia, mutta totta kai joku Neymari tai joku Mbappe kelpaisi mulle ja Messikin kelpaisi näin, että ei mä oon niinku niin paljon kiinnostunut, vaan niinku turhiaa noin Food Champions kortit. Musta tuntuu, että joku niin surkeammat ratingit on ollut ihan vaan perhanan kauan mun siellä klubin pohjalla. Gold Food Champions siinä. Eli katsotaan ekana. Joo, kyllä mä sääs. No me katsotaan nyt vaan, että mä nyt laitan ton Pickfordin, jos me ei saada sitä, mutta näillä näkymin ehkä saadaan se. Ilman laittamatta Pickfordia. Ei sillä, että se olisi mikään erikoinen rating, mutta totta kai mä haluan säästää isommat ratingit. Ja kyllä. Täydellisesti. Just esim. Vaikka tää Parisic. Mun mielestä on ollut mulla melkein. No mä otin yhden tämmösen player pickin aikaisemmin, niin siitä sen jälkeen ainakin on pakko olla. Ja tää on aika helppo, 20 chemistry ei tarvita paljon ja sinne lähtee muutamat kortit, jotka just äsken tuli tänne mun klubiin ja lähtee aika perhan nopeasti sinne. Ja Food Champions Premium Upgrade paketti lähtee tästä käyntiin ja 86 plussa tosiaan ja täältä toivotaan, mitä siellä on, Ronaldo, Mbappe, Messi, Neymar, mitäköhän muita siinä voisi löytyä. Ne on varmaan ne parhaimmat, mutta siellä oikeasti voi olla jotakin muitakin hidden gemejä niin sanotusti, jotka mä en vaan keksinyt tää hetkellä. Mutta lähdetään avaamaan tää. En mä pistä mitään erikoisimpia odotuksia, koska ei tää niinku haittaa, jos mä en saa mitään. Mutta totta kai aina voi toivoa.
No ei Pensemoni, kun Pensemoni on hyvä sinänsä, koska se on iso rating. Se on iso rating. Se on se voisi olla pelkästään 86 tai jotain tämmöistä, että periaatteessa Benzema, joo. Et pistin maksimissaan 84 tänne ja sain sit vähän hitosen parempaa, niin en mä sanois, että toi on huono. En mä sanois. En sanois. Ja eilen tuli tää Tim Cahillin, tää oli muistaakseni ainoa SPC, mikä eilen tuli, niin Tim Cahillin tämmönen Hero Captain's kortti. Hyvältä tää näyttää kyllä. Dribbling statsitkin on buenoita ja physical jumping 99 ja pace shooting passing on myöskin hyviä. Ja valliika totta kai tää vihreä linkki, joka se valliika pelaajaan. Ja mitä tän tarvitaan? Valliika pelaaja, foot captains pelaaja ja team of the week pelaaja. Tähänkin tää tarvii 87, 84 ja 86 ratingit. Mikäköhän on tää hinta about? Mä veikkaan, että tää on joku... Mä en tiedä, mä en osaa heittää yhtään, mutta ei tää niin kallis ainakaan ole, tietääkseni, mutta en kyllä tekemässä. Varmaan se on ihan selkeetä. Sitten on Terrier, sitten onks tää mitään muita tullu? Tää on väärä NKUNKU. Mä en tiedä, miksi täällä on kaksi. Hetkonen. Onks mä nyt missäsin, miksi mä vaan se NKUNKU, tai se missästä. Joo, siinä. Mä en ymmärrä, miksi täällä on kaksi NKUNKU, mutta tosiaan tää 91 NKUNKU. Tää on kovan näköinen kortti kyllä, mutta en oo kuitenkaan tätä hankkimassa. Eiks tää oo kolmas NKUNKU Player of the Month-kortti. Hyvältä tää kyllä näyttää, ei siinä mitään. Olisi ehkä parempi kämi kuin paketta, mutta en mä tiedä. En mä sitä ole tekemässä, mutta todella halpa kortti. Todella halpa kortti. Katsotaan ihan läpäällä. 84, 85. 284 rated squad ja 185. Tää on aika hyvin vörtti. Jos joku tarvii ranskalaisen CM:n ehkä jopa Bundesliigasta, niin hankki kato ihan ehdottomasti. Tuo on aivan hullun näköinen. Hintansa nähen. Kolmas Player of the Month. Kohtaa kyllä tulossa Team of the Season NKUNKU, joka on varmaan mehetä. Varmaan joku semmonen 100, varmaan kuin 97 reittiin, 96, 98. Saattaa olla tämmöstä, kun se on saanut niin paljon erikoiskortteja, semmosia niinku performance-kortteja. Mutta eilen tosiaan ei tullut muita, tai ei tullut paketti SBC:tä. Monet on myös kysynyt, että mä tekee tätä aika momentsia. Mä oon kai vasta siinä aikaisemminkin, mutta en oo siis ehkä luultavimmin tekemässä, koska me ei saatu tänään Foot Champions-palkinnosta mitään. Se oli vähän niinku siihen nähden, että jos me saatais joku Aped Pele tahansa tämmöstä, niin sitten voitaisiin tehdä se, mutta tänään ei saatu oikein mitään. Se oli vähän nihkeä availut, mutta musta tuntuu, että tää video voisi olla tässä, koska avattiin paketit. Kommentoikaa mut alas, minkä Foot Champions ränki saitte ja mitä sieltä parhaampana nostona, mikä oli tän paras nosto tänään ja tänä viikon loppuna. Kommentoikaa alas ja kertokaa ihmeessä. Mutta mä lopetan tämän videon nyt tähän, eli kiitos kun katsotaan videon. Muistakaa painaa tykkäystä, tilata ja kommentoida. Ei muuta, nähdään seuraava video parissa. Moikka, moi!